tontti on metsätontti, joten puut piti kaataa ensin pois tieltä. Tämä saatiin hoidettua omin ja perhevoimin. Ja puita tullaan tarvitsemaan sitten saunan lämmityksessä ja muutenkin talon lämmön ylläpidossa. Maatyötä aloitettiin alkuvuodesta tonttitien teolla itse asiassa. Ja siinä piti jonkun verran sitten neuvotella naapureiden kanssa, että miten me saatiin tämä tie kulkemaan. Ja lopulta saatiinkin. Maatyöurakoitsijan valinta oli vähän hankalaa, koska ei oikeastaan tiennyt asiasta kovinkaan paljon mutta onneksi saatiin sitä apua vastaavalta mestarilta ja tarjousten kilpailuttamisen jälkeen sitten päädyttiin ihan hyvään ratkaisuun. Maatyöt eteni tosi vauhdikkaasti oikeastaan huomaamatta, että me oltiin muualla ja tultiin takaisin, niin ne oli pitkälle tehty. Jonkun verran piti räjäyttää, mutta oikeastaan tosi vähän. Kesäaikana oltiin tosi paljon keikoilla eikä hirveästi ehditty käydä täällä sitten kattelemassa. Ja kävikin niin, että perustukset ja seinätkin oli Aika pitkälle tehty siinä aikana, kun me oltiin muualla, ja sitten vaan tuli vastaavalta mestarilta kuva kännykkään, että tässä olisi nyt vähän niin kuin taloa jo. <laughs> se, oli aika, se oli aika jännää. Seinät oli saatu pystyyn, ja sen jälkeen alkoi sisätyöt, mikä on huomattavasti monimutkaisempi, monimuotoisempi ja kiinnostavampi vaihe. Sitä käsitellään seuraavassa vlogissa.